ihan mun takia. Ei, vittu ikinä nähty. Ei se mitään, kaikki käy. Mä oon sekakäyttäjä. Mä oon ottanut tämmösen taiteilijan nimen kuin Iso A. Se johtuu siitä, että mulla on hirveän tavallinen nimi ja kukaan ei koskaan muista sitä. Mä oon asunut melkein 30 vuotta Tampereella, niin se kirjoitetaan täällä edelleen väärin. Anitta Ahonen, niin aina se on niinku Anitta Ahonen, kun se nyt pienentäis mua jotenkin, että se on vähän lyhyempi. Joone Nikula juosi mua lavalla Helsingissä vähän aikaa sitten nimellä Anitta Ahtola. Mä olin Levillä esiintymässä, niin siellä oli sellainen nuori tiskijukka, joka pelkäs mua vähän sun näköinen. Säikkyraukka, niin siellä oli kakat housussa ja sen meni juontaa mut lavalle nimellä Anita Hirronen. Olipa kiva esiintyä siellä, kun teidän kokoinen yleisö tuijottaa koko ajan, koska se laulaa. Eikö sillä Anitalla nyt ollut vähän kikkurampi tukka ja eikö se nyt ollut vähän pienempi. Mutta on hauskaa olla tämmössä, mikä 10 kovaa koomikkoa, niin sillä että minusta nyt ei osaa kyllä kovaa tekemällä. Suuret luulot on muuten aivan sellainen pehmeä. Mä oon monesti miettinyt sitä, että me naiset ollaan vähän niinku hakkaroita. Päältä kaunis ja sisältä aivan helvetin tahmee. Ja kun teitäkin kattoo, niin sieltä melkein kasvatte yhteen. Vittu, teillä on ihan identtisen väliset vaatteet ja sulaudette loppuillasta. Eli oletteko tarkoituksella laittanut tommoset punaiset pöksyt varoitusvaara siellä? Meillä on minkkulit! Näissä ei sillä enää, jos vähän ruikkii. No ei vaan. Mistä sulla vuotaa verta, kun sulla on yläinen punainen paita? Sulla on tissit järjessä. Mahtavaa. Joo, kyllä. Mut mä kierrän paljon keikolla eri paikoissa ja nyt täällä on niinku kevät ja kesä tulee, niin viikko sitten vielä niinku Levillä hiihdettiin aivan hulluna. Ja jotenkin siellä on käsittämättömän pieni Hesburger. Ja mä en ymmärrä, miksi ihmistä pitää mennä ne laskettelukengät jalassa sinne Hesburgeriin, koska siellä on ahdasta, silloin ei mahu. Mun oli pakko potkia niitä rumimpia lapsia helvettiin sieltä, mulla oli hirveä nälkä. En tiedä. Sitten seurasin yhtä, en mä oo mikään lastenvihaaja, joten moni saattaa luulla nyt muutenkin, että onko siellä Pia Rekolla taas lavalla, niin ei vittu oo. Et mä oon niinku puolet Pia vanhempi, se voisi olla mun tyttäreni. Niin seurasin semmoista äitiä ja tytöttä, kun se lapsirukka itki siellä niin surkeasti ja sitten mä vihdoinkin kuulin, että mitä se lapsi itkee, niin se itki siellä, ei lelun lelua, ei lelun lelua koko viikkoon. Niin heittäytyi sen viereen makaan ja rupesi huutaa, ei munan munaa, ei munan munaa, 6 vuoteen revitteltu siitä. Opettele sinäkin pettymyksiä. Miksi sulla pitäisi olla asioitten yhtään sen paremmin kuin mullakaan? Niinpä, se on semmoista joskus aina. No. Mä oon löytänyt kans liikunnan ilo, että Pia puhuu paljon liikunnasta. Ja viime vuonna mä jäin koukkuun, mä nyt menin zumba-tunnille. Onko täällä ketään, joka olisi innostunut zumbasta? Ei ketään. Etteikö tekään ole? Itto, mä ollaan niin laivoja, me ei tarvitse zumbata. Teidän näköiset tytöt on mulle muutenkin yleensä, aina tulee keikalla sanoo, itse mä oon syönyt tänään vaan yhden herneen. Joo, ja senkin on tunkenut nenäs. En mäkään me avautuu koskaan, että en mä oon itse asiassa lihava, mulla on vaan niinku tosi hidas aineenvaihdunta ja tosi iso luusto ja aivan paskat keemit ja 6 kotipizzaa tässä. Kyllä. Mut zumba on hieno laji, se sopii isoillekin tytöille, pistät lihat liikkeelle, ne ei todellakaan pysähdy viikkoon, ei siellä tarvii ihan hirveen usein käydä. Ja tamperelaiset zumba-opettajat, vähänkö siistiä porukkaa, paljon ollut nyt julkisuudessakin. Mäkin ehdottelin treffejä mun zumba-opettajille, vittu ne tulikin yhdessä, mutta perheittensä kanssa. Mä olin vähän pettynyt, mä nyt sitä ihan ajatellut. Mutta tamperelaiset zumba-opettajat, Silvio ja Ismail, vähänkö ne on herkkuja. Hirveä lammikko mulla aina edessä, niin kuin tunti alkaa. Mä siellä vaan ojentelen kättä, niin noikin kattoo toisiaan, etteikö te tunne niitä, etteikö te ollut tänään Silvian tunnilla. Mä siellä aina ojentelen vaan kättäni tällä, että kutsu mua puumaks tai tulee diippiin sittiin. Yksi liike on ainoa, mitä mä en oikein ymmärrä, kun sit ne sanoo, että tii lantiolla 8, kun just teidän näköiset tytöt on siellä, mä tiedän vaikka 9 tai 10 tai 11 tai 12, kaikki me läskit ollaan, jos nyt on tosi kaukana seinän virse, voi vittu, ei onnistu. Ei tällä lantiolla pysty tekemään mitään muuta liikettä kuin tippaleipää. Hyvä tippaleipä tuleekin.